Miksi juutalaisia haukutaan rasisteiksi? Siis paino on sanalla haukutaan. Minä en hauku, vaan ihailen tätä heidän rotuperiaatettaan. Nythän antirasismi kovasti nostaa päätään ja on tietenkin vaarana, että myös antisemitismi nousee sen vuoksi, että juutalaisia pidetään tällaisina tavallaan rasismin keksineinä. Aikoinaan ovatko he juuri tässä keksineet mitään uutta tai omaa, sitä emme koskaan saa tietää, mutta ainoat tämmöiset tai vanhimmat dokumentit, jotka todistavat tällaista rotulajeista, niin ovat juutalaisia. Ehkä muillakin kansoilla on tämmöisiä periaatteita ollut, mutta mitään dokumentteja ei ole säilynyt. Ja tässä on Mooseksen 5. Mooseksen kirja, 23. luku, jae 2. Tämä on vuoden 33 käännöksestä. Älköön kukaan sekasikiö pääskö Herran seurakuntaan. Älköön sellaisen jälkeläinen edes kymmenennessä polvessa pääskö Herran seurakuntaan. Siis tämä on aika ankara laki, että se menee näin pitkälle kymmenenteen polveen, mutta että tämmöinen joku raja on asetettu kuitenkin, että sallitaan jo sitten 11. polvessa, että se on realismia, että myönnetään, että totta kai joskus muinoin joku esi-isä on saattanut tuoda sitten toisenlaistakin verta heimoon. Ja toisaalta ymmärretään jo tämä periaatteellinen rotupuhtauden mahdottomuus, täydellisen rotupuhtauden mahdottomuus, että aina ihminen on kahden ihmisen tuottama sekasikiö. Se on suhteellista, mikä on puhdas rotu. Ja muistaakseni tästä sitten tätä vielä lievennetään hiukan jossain muualla Raamatussa. Luetellaan niitä kansoja, siis voi olla muitakin kansoja, tämmöisiä läheisiä, jollakin tavalla ehkä sukua olevia kansoja, joiden kanssa tämmöinen ristiin avioituminen sallittiin. Siis voisi ajatella suomalaisia tässä tilanteessa, että meillä olisi sitten ehkä lupa avioitua nyt kaikkien tällaisten Itämeren kansojen jäsenten kanssa. Nämä rotulajat eivät ole kansallisia rajoja vaan ja valtakunnallisia, että olisi jotenkin järjetöntä puhumista ja suomalaisesta rodusta. Mutta siis johonkin se raja pyritään vetämään, että on olemassa sellainen optimaalinen rotupuhtauden aste. Ja niin tässä on vähän yritetty sitten hämättää tätä juutalaisten rasismia, ehkä haluttu suojella juutalaisia, ikään kuin nyt se olisi joku rikos olla rasisti. Tämä sama kohta, se onkin muuten täällä omituisesti kolmantena jakeena tämä, mutta siis teksti on sama, paitsi että siinä on tällainen pieni muutos. Ketään, joka on syntynyt kielletystä suhteesta, ei saa lukea Herran kansaan kuuluvaksi. Siis on korvattu tämä sekasikio nyt tällaisella kielletystä suhteesta syntyneellä lapsella. Ja tämähän voi tarkoittaa mitä tahansa, vaikka jotakin aviorikoksesta syntynyttä lasta, vaikka vanhemmat olisivatkin molemmat ihan juutalaista rotua, niin tämä rasismi on nyt, ei selvästi ilmoiteta tätä, että mistä, minkälaisesta, on monenlaisia kiellettyjä suhteita ja
tässä 33 vuoden käännöksessä selvästi sanotaan, että se on nimenomaan tämä, että se oli kielletty sen takia, tämmöinen suhde, kun myös jos se on sekarotuinen suhde. No tässä on, jos ajatellaan kristinuskoa ja juutalaisuutta, että tämähän on ongelmallinen tämä suhde, että toisaalta voitaisiin ajatella, että kristinusko tarkoittaa aivan täydellistä juutalaisuuden negaatiota. Kuitenkin kristityt ovat sisällyttäneet tähän omaan raamattuunsa myös tämän juutalaisten kirjan, vanhan testamentin, ja se on perusteltua sikäli, että Jeesus nyt sattui syntymään sellaiseen ympäristöön, ja Uudessa testamentissa on viittauksia juutalaisuuteen ja profeettoihin ja juutalaisten lakeihin, niin mahdotontahan sitä on separoida sitten kokonaan tätä. Ei se Uusi testamentti mistään tyhjästä syntynyt. Ja tätä kuilua on sitten pyritty silloittamaan, siis tätä ammottavaa kuilua juutalaisuuden ja kristinuskon välillä Matteuksen sanoilla. Tämä on evankeliumin Matteuksen mukaan 5. luku, jae 17. Täällä on tässä vanhassa käännöksessä, älkää luulko, että minä olen tullut lakia tai profeettoja kumoamaan. En minä ole tullut kumoamaan, vaan täyttämään. No uudessa käännöksessä sanotaan, että en minä ole tullut kumoamaan, vaan toteuttamaan. Siis on tämmöinen ero, täyttämään, toteuttamaan. Mitä tämä nyt tarkoittaa? Tämä jää hiukan epäselväksi, mitä on lain täyttäminen. Täällä mulla on tämmöinen vuodelta 73 tämmöinen taas jo kolmas käännös, ja tässä minusta se sanotaan selkeämmin, että en ole tullut kumoamaan niitä, vaan toteuttamaan niiden tarkoituksen. Siis lailla on joku tarkoitus. Me voidaan ajatella esimerkiksi liikennesääntöjä jonkinlaisena tämmöisenä lakikokoelmana ja kysyä, mikä on niiden tarkoitus. No se on se, että ei synny kolareita. Ja ainahan kolareita sitten kuitenkin syntyy, vaikka ihmisillä olisi hyvää yritystä ja vilpitön tahto noudattaa näitä sääntöjä, siis lakia, niin kuitenkin onnettomuuksia sattuu. Ja tämä laki ei tavallaan täyty, tai sen tarkoitus, jos tulee yksikin lommo. Ja millä tavalla päästään niin kuin täyttämään se laki sitten 100-prosenttisesti, niin ainoa keino on se, että ei lähdetä liikenteeseen ollenkaan. Ja tämähän oli Jeesuksen ratkaisu, että hän tällaisessa hyvin perhekeskeisessä yhteiskunnassa, missä ehkä poikamiehistä ajateltiin kai, että ne ovat ehkä homoja tai jotakin, joka on ehdottoman kiellettyä, ei ymmärretty askeesia. Se on täysin vierasta juutalaisuudelle ja myös islamille. Tässähän juutalaisuus eroaa kristinuskosta ehkä siinä, että no siinä on monia suuntia, mutta ei ole ehkä tämmöistä uskoa tuon puoleiseen niin vahvana, eikä sen merkitystä korosteta, vaan tarkoitus on lisääntyä ja täyttää maa, ja sitten tämä laki on sitä varten, että turvaamaan tämä, että tämä tehtävä onnistuisi mahdollisimman hyvin, että yhteiskuntaan ei tulisi mitään sekasortoa, että elettäisiin jotenkin säädyllisesti. Mutta sitten
niitä islamissa sitten taas on tämmöinen taivaskuvitelma, mutta se on hyvin tämmöinen materialistinen siinä neitsyet kantaa herkkuja pöytää tai jotain tämmöistä. Se on vain sitä, mitä tämä maallinen elämä nyt saattaisi olla sitten parhaimmillaan. Ja ehkä se, mikä yhdistää juutalaisuutta ja islamia, on tämmöinen materialismi, vaikka niillä sitten ehkä on eroa tämän suhteessa tähän tuon puoleiseen, että onko sellaista vai ei odotettavissa, mutta joka tapauksessa tämä, mitä kristinusko ei edusta, niin se ei oikeastaan, sillä on mitään tekemistä juutalaisuuden kanssa, vielä vähemmän tietenkin islamin kanssa, että se on pikemminkin kreikkalaista ja että tämmöinen usko johonkin korkeampaan todellisuuteen, johonkin ideamaailmaan. Ja tämmöistä kreikkalaisuutta ehkä mä uskon tämmöisiin rotueroihin, että sitä on vaikea ehkä juutalaisten tai muslimien ymmärtää, se huvittaa heitä lähinnä, taikka sitten ärsyttää. Joo, olisiko tässä nyt sitten vähän sen, tämä oli tämmöinen, halusin selvittää tässä jotakin käsitteitä ja ihmettelen, kun tätä ei nyt sitten selvemmin tuoda esiin tätä, että siis myös Jeesus, kun hän ei halunnut kumota näitä lakeja, niin hän ajatteli niin, että kun kaikki eivät kuitenkaan poikamiehinä elä, vaan perustavat perheitä, että se sitten tapahtuisi joidenkin sääntöjen puitteissa. Se on parempi kuin semmoinen aivan villi pariutuminen, että semmoisessa yhteiskunnassa sitten poikamiehenkin on turvallisempaa elää. Mutta että hän niin kuin halusi ylittää tämän ja ohittaa tavallaan ne lait, että yksilö voi valita tämmöisen oikotien suoraan taivaan isän luokse. Tämä on mun tulkintani näistä asioista. Mä pidän tässä vähän sen taukoa.